Let's watch MTV3. Good idea, Basic. What goes on? What's happening? Voi no. Vaikuttaa siltä, että olet laittomasti kopioinut MTV3. Piratismi on tekijänoikeuslain mukaan vakava rikos. Lisätietoja on osoitteessa www.mtv3.com. Oman turvallisuutesi vuoksi on selvää, että sammutat television. Sinulla on 5 mahdollisuutta. Try restarting. Okay, Basic. Oh my god. Oh no. MTV3 is off TV. Sinulla on 4 mahdollisuutta. Sammuta televisio tai menetä toisen mahdollisuuden. LTLOL. LOLIT. Okay, Basic, restarting again. Oh no, MTV3 is angry. Well, why MTV3 this angry? SSSSSDTTTTOPPPPP. Yeah, minimal is right. Try restarting. Oh my god. Oh my godness. MTV3 is super angry. Well, why MTV3 this super angry? Are you kidding me? Kaksi mahdollisuutta lisää. Sammuta televisio. No MTV3 okay. This oh, my horror. Hot dog. Well, WHYMTV3 this horror. Tämä on ilmeinen mahdollisuutesi. Jos et sammuta televisiotasi seuraavien 5 sekunnin aikana, et pidä seuraavana tapahtumista. Okay, fine. 24 hours later. Good ending. Yes, good ending for us. MTV3 is happy. MTV3 is happy afterwards. MTV3 on työskennellyt televisiossa, kiitos. Sinulle kyllä hän työskenteli. Kun lähetettiin 30 vuodeksi. Pidä hauskaa. Again. Let's watch MTV3 present. Let's watch MTV3. Good idea. Alkuillan kotimaisen saippua annoksen tarjoilee seuraavaksi Salatut elämä. Huomenna on sitten jälleen Idols live-lähetyksen vuoro ja